tässä moi! Mietitkö, miten opetat perustaidot noutajalle? Mistä aloitat? Millä koulutusmenetelmiin? Ei hätää. Nyt tää on aivan mahdollista toteuttaa kotona, tutussa turvallisessa ympäristössä, verkkokurssin avulla. Scent Alert Dogs-yritykselläni on uusi brändi, Nettinoutaja. Nettinoutajan toiminta perehtyy verkkokurssien tarjoamiseen. Oikein alusta alkaen verkkokurssi on nyt laadittu. Se on 3 kuukauden mittainen ja siitä löytyy 3 eri versiota. Verkkokurssi teen itse. Versio, sen toteutetaan itsenäisesti. Mahdollisuuksia on ohjaukseen, mutta ne on sitten erillisenä lisänä. Toinen kurssimuoto on tehdään yhdessä etänä. Siinä on yhteisö tukena, vertaistukena. Ja siinä on mahdollisuus 3 kuukauden ajan saada ohjeistusta. Voi laittaa videoita omista treeneistään ja saada valmentajan neuvoja, että miten edetään niissä tilanteissa. Tehdään yhdessä etänä. Siinä kurssissa on myös live-lähetyksiä, 4 kappaletta, mihin voisit tuoda kysymyksiään ja niihin sitten vastaillaan. Sitten on vielä 3. kurssimuoto, valmentaja valmentaa, joka on yksilövalmennus. Teoria ja perustaidot opetetaan etänä, mutta ohella laaditaan ja räätälöidään sitten selkeä suunnitelma, että missä vaiheessa järjestetään etävalmennuksia ja sitten 2 käytännön treeniä täällä Kemiössä. Kasvattajat, tämä on suunnattu teille. Jos tahdotte antaa pentujenne ostajille mahdollisuuden opettaa perustaidot oikein alusta alkaen, niin olkaa muhun yhteyksissä lähettämällä pentujenne ostajan sähköpostiosoite ja nimi tietenkin heidän suostumuksella, niin lähetän heille 15% alekupongin. Niin, että he pääsevät oikein alusta alkaen liikkeelle nuoren koiran kanssa. Kiitos, että katsoit videon loppuun asti. Käy tutustumassa Nettinoutajan sivuihin. Ne löytyy Scent Alert Dogsin kotisivuilta. Linkki löytyy täältä alta. Nettinoutajan sivuilla löytyy myös ilmainen opas ladattavana. Palkitsemiseen perustuva koulutusideologian 4 peruspilaria. Nettinoutajan sivuilta löytyy myös tarkempi selostus verkkokurssin sisällöstä ja sieltä löytyy myös mahdollisuus sit verkkokauppaan, mistä pystyt ostamaan haluamasi verkkokurssi. Kiitollinen, jos peukutatte ja jaatte tätä videota. Kiitos mun puolesta ja me jatketaan treenaamista.